Paavo Teittinen, sä oot tehnyt tänään todella ison jutun siitä, että mikä loppujen lopuksi on Suomen strategia, se niin kuin iso tie, minkä Suomi on valinnut, että millä päästään tästä koronaepidemiasta siis kokonaan pois. Siis mikä on meidän tie ulos tästä koronaepidemiasta? Mikä se on? Joo, tätä me yritettiin pohtia kollegoiden Tommi Niemisen ja Maria Mannerin kanssa. Musta tuntuu, että se vastaus on se, että kukaan ei oikein vielä tiedä, että tällä hetkellä Suomen päättäjien fokus on ymmärrettävästi ollut tosi paljon siinä, että miten tämä niinku tämänhetkinen akuutti tilanne saadaan hoidettua, ja vaikuttaa siltä, että on vähemmän ikään kuin katsottu eteenpäin ja mietitty, että miten me päästään tästä tilanteesta pois. Musta näyttää, että on olemassa siis niin kuin, on olemassa sellaisia eri ääripäitä, että mitä niin kuin polkuja maat on valinnut. On tavallaan se Itä-Aasian meininki, missä sitä luonnehti ehkä se, että niin kuin hyvin paljon väkeä testataan, reagoidaan sille, niin kuin selvitetään, missä se tauti on, pistetään karanteeniin ne, jotka on testauksen perusteella sairastuneet siihen COVID-19-tautiin. Se on yksi tapa. Sitten toinen tapa on ehkä sanotaan Ruotsin tapa, missä niin kuin oikeastaan ei ole reagoitu, siis jonkun verran reagoitu, mutta ei kovin laajasti. Suomi jossain tässä välissä, vai onko Suomi sekameteli, vai mitä sä kuvaisit Suomeen niin kuin maailman mittakaavassa? Joo, mä sanoisin, että nämä Itä- ja Kaakkois-Aasian maat, eli siis käytännössä Etelä-Korea, Singapore, Taiwan, Japani ja Kiina, ikään kuin josta niin kuin virus lähti liikkeelle niin kuin omilla rajuilla menetelmillä alussa, niin niin kuin näillä mailla on ollut sellainen ajattelutapa, että me tukahdutetaan se virus. Me ei anneta sen, me ei niin kuin hyväksytä sitä, että se leviää hiljalleen väestöön, vaan me nitistetään se. Ja sitten me pidetään niin kuin massiivisella testaamisella ja tartuntaketjujen jäljittämisellä ja tämmöisillä kohdennetuilla karanteeneilla huolta siitä, että se ei palaa enää väestöön, kunnes me saadaan rokote. Eli tavallaan se, me niin kuin nitistetään se, huolehditaan, että se ei palaa, ja pidetään tämmöinen tietynlainen hälytystila päällä, kunnes rokote keksitään. Ja sitten taas niin kuin toisenlainen lähestymistapa on tämmöinen, mitä on kutsuttu tämmöiseksi laumasuojastrategiaksi, joka nousi niin kuin esille etenkin Iso-Britannian niin kuin hallituksen ilmoittaessa, että he niin kuin ovat tämmöisen linjan valinneet. Eli jossa tavallaan ajatus on se, että annetaan sen taudin levitä väestöön, jolloin meille syntyy tämmöinen, niin kun ihmiset sairastaa sen, he saa immuniteetin, eli syntyy tämmöinen laumasuoja, ja sitä kautta päästään tästä eroon. Eli tavallaan eroon päästään vaan saamalla immuniteetti, ja se voi saada joko sairastamalla tai rokotteen kautta. Okei. Laumasuoja, se kuulostaa, siitä on paljon puhuttu tämän koronaepidemian yhteydessä, mutta mitä ihmettä tarkoittaa laumasuoja? No sillä viitataan siihen, että kun riittävän moni ihminen on ikään kuin saanut tämän taudin, niin silloin se ei ole enää väestölle ongelma, koska taudin sairastuttua, niin siihen ainakin nykytiedolla syntyy ainakin joksikin aikaa niin kuin immuniteetti. Eli sä et voi enää saada sitä. Ja tämä on niin kuin tavallaan se ajatus siinä. Ja se kysymys on sitten se, että halutaanko me ikään kuin se laumasuoja rakentaa sitä kautta, että ihmiset sairastaa sen taudin pikkuhiljaa, vai sitä kautta, että me saadaan rokote. Mm. Ja Suomi on näistä kahdesta valinnut kumman? No Suomi on, niin kuin Euroopan maiden tavoin, niin voisi sanoa, että on herätty tähän tilanteeseen paljon hitaammin kuin nämä Kaakkois- ja Itä-Aasian maat. Tällä hetkellä meillä on selvästi niin kuin ensisijainen tavoite on tietenkin vaan niin kuin suojata riskiryhmät, nostaa sairaalahoidon kapasiteettia, tehdä näitä kovia rajoitustoimia, jotta se tauti ei niin kuin nyt ikään kuin leviäisi liian nopeasti, jotta meidän sairaalat ei ylikuormitu. Mutta se, mitä tavallaan sen jälkeen tapahtuu, niin musta tuntuu, että se kysymys on niin kuin ilmassa. Et selvästi, niin kuin, jos katsoo suomalaisten virkamiesten ja poliitikkojen lausuntoja, niin semmoinen niin kuin Suomen linjan taustalla ainakin on semmoinen ajatus siitä, että me ei voida niin kuin tukahduttaa tätä virusta ikään kuin pysyvästi,
että meidän pitää hyväksyä se, että se tulee leviämään väestössä, ja meidän pitää pyrkiä hillitsemään sitä leviämistä. Eli Suomella ei mun mielestä ole mitään semmoista niin kuin laumasuojastrategiaa sinänsä, mutta se ajatus semmoista laumaimmuniteetista selvästi vaikuttaa siellä taustalla. Hmm. Tämä laumaimmuniteetti, tähän liittyy jotenkin silleen ajatustasolla semmoinen niin kuin, tai siis jonkunnäköinen julmuus, koska siihen liittyy se ajatus, että okei, että, sit se, että ihmiset vaan sairastaa ja ne, jotka kuolee, niin ne kuolee. Mutta onko tämä väärä ajatus? Niin, no siis laumaimmuniteetti tosiaan tämmöisessä sairauksessa pitää saada joka tapauksessa. Ei sitä muuten päästä eroon. Että se tietenkin ideaalia olisi saada se rokotteen kautta. Mutta se on varmaan realismi, että osa väestöstähän tietenkin tulee tämän tällaisen niin kuin viruksen sairastamaan. Monille se on lieväoireinen tai oireeton. Ja mitä useammin sen sairastaa, niin sitä vähemmän vaarallinen se on, koska sitä vähemmän on ihmisiä, joihin se virus voi hypätä. Että ei se laumasuoja, niin kuin, ei se mikään kirosana ole. Ei sitä kannata demonisoida. Mutta ehkä siinä tavallaan kyse siitä, että miten meidän pitää kysyä, että millä keinoilla me päästään tavallaan tästä tilanteesta ulos mahdollisimman vähällä kärsimyksellä. Ja siinä on olennaista miettiä sitä, että pyritäänkö me niin kuin tukahduttamaan se virus ja pitämään se ikään kuin aisoissa, kunnes rokote keksitään, vai ajatellaanko me, että se ei ole mahdollista, ja että se pikkuhiljaa leviää väestöön, ja me yritetään vaan niin kuin hidastaa sitä. Hmm. Eikö tästä nyt kuitenkin, se fiilis on, että sen strategian valintaan vaikuttaa ennen kaikkea se, että mitkä meillä on ylipäätänsä terveydenhuollon resurssit ja mahdollisuudet. Että tavallaan valittu strategia, se sovitetaan siihen käytännössä, että kuinka paljon meillä on sairaalapaikkoja, kuinka paljon meillä on teho-osastopaikkoja, kuinka paljon meillä on hengityskoneita. Miltä Suomen strategia niin kuin tämän osalta näyttää? Että niin kuin, onko meillä valittu semmoinen tapa toimia tässä epidemiassa, että meillä riittää hoitopaikkoja, hengityskoneita kaikille? Vai joudutaanko Suomessakin näkemään niitä tilanteita, mitä oli esimerkiksi ainakin nettikirjoitusten perusteella oli Italiassa, missä joudutaan tekemään valinta, että kuka saa hengityskoneen ja kuka ei? No kyllä Suomen strategia varmasti pyritään mitoittamaan sen mukaan, että niin kuin hoitoa riittää kaikille. Ja jos katsoo näitä keskiviikkona julkaistuja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen uusia lukuja, niin kuin ne tehohoitopotilaiden määrät, niin vaikuttaa sellaisilta, että Suomen järjestelmä pystyy kyllä sen niin kuin hyvin hoitamaan. Se kysymys tässä tavallaan on just se, että miten vaarallinen se koronavirus on, kuinka moni tartunnan saanut joutuu sairaalaan, kuinka moni joutuu teholle, kuinka moni kuolee. Ja nämä liittyy myös siihen, että mitkä meidän terveydenhuollon resurssit on. Että osa voi kuolla ikään kuin siihen virukseen, osa voi kuolla siihen, että ne ei saa hengityskonetta, koska niin kuin ihmisiä on tulossa liikaa sairaalaa. Ja näistä luvuista on tietenkin käyty niin kuin debattia, niin kuin mekin ollaan aiemmin puhuttu niistä, että tavallaan mihin oletuksiin me uskotaan. Mutta tällä hetkellä ne oletukset, mitä nyt on julki sanottu, niin kyllä Suomen pitäisi tästä tilanteesta niin kuin selvitä ilman niin kuin, tavallaan vältettävissä olevia kuolemia. Sitten vielä viimeisenä, kuinka paljon lääkäreiden, epidemiologien, virologien ja sitten toisaalta myös poliittisten päättäjien, kuinka paljon niiden ajatukset on jo, sanotaan ensi syksyssä, jolloin pelätään ainakin, ei välttämättä uskota, mutta pelätään, että se epidemia, joka ehkä kesäajaksi saadaan pois, niin se sitten syksyllä palaa ehkä ärhäkkäämpänä kuin aiemmin. Mä luulen, että aika paljon, ehkä etenkin nimenomaan näillä asiantuntijoilla, joissa viittasit, poliittisilla päättäjillä se fokus voi ymmärrettävästi olla nyt enemmän tuossa niin kuin saappaan kärjissä ja akuutissa tilanteessa. Sitten totta kai tietenkin myös niillä ihmisillä, jotka niin kuin sitä työtä sairaaloissa tekee, mutta niin kuin ehkä tämmöiset tutkija-asiantuntijat ja muut, jotka voi katsoa vähän pidemmälle. Ja mä luulen, että se niin kuin toive on, että me pystytään näillä nykyisillä kovilla rajoitustoimenpiteillä ostamaan aikaa, jotta silloin kun se toinen aalto tulee, niin meillä on niin kuin enemmän sairaalakapasiteettia, meillä on ylipäänsä paremmat valmiudet hoitaa sairaita ihmisiä ja valmistautua siihen niin kuin tilanteeseen. Ja esimerkiksi tässä meidän jutussa Helsingin yliopiston professori Olli Vapalahti niin kuin
hän sanoo, että hän paljon mieluummin sairastuisi tähän tautiin niin kuin toisessa aallossa kuin ensimmäisessä, koska me oltaisiin silloin paljon valmiimpia. Ja Vapalahti nimenomaan kannattaa Suomen siirtymistä sellaiselle linjalle, että me pyritään nyt tukahduttaan se tauti, ja sen jälkeen me vahditaan, että se ei palaa takaisin, ja toivotaan, että saadaan rokote ja lääkkeet mahdollisimman pian. Miten susta tuntuu, kuin Itä-Aasiassa siellä näitä niin kuin kulkutaudin tyyppisiä tapauksia, SARSia ja tämmöisiä, ne on ollut niin kuin, he tuntee tämän maailman paljon paremmin kuin meillä Euroopassa. Onko meillä nyt, onko Suomessa päättäjät, lääkintähuollon ihmiset, niin onko he siirtynyt ajattelemaan enemmän niin kuin Itä-Aasiassa, sanotaan Etelä-Koreassa, Kiinassa, Singaporessa ajatellaan tällaisia tapauksia? Mä luulen joo, ja musta tuntuu, että jos miettii näitä strategioita, mistä puhuttiin, niin yhä enemmän Euroopassa on sellaisia äänenpainoja, että maiden pitää niin kuin ensin tehdä tosi kovat eristämistoimet, että se tauti saadaan niin kuin ikään kuin tukahdutettua, eli sen niin kuin R0-luku, joka kuvaa sitä taudin leviämistä, niin saataisiin painettua alle yhteen, mikä tarkoittaisi, että ikään kuin taudin saanut henkilö tartuttaisi niin kuin alle yhden uuden ihmisen. Ja sen jälkeen meidän pitäisi aloittaa semmoinen massiivinen testaus ja jäljitys ja karanteeni niin kuin toiminta, jota Aasiassa on tehty. Ja tämmöisiä äänenpainoja kuuluu nyt niin kuin Suomesta, niin kuin tässä meidän jutussa haastellut asiantuntijat Sveitsistä, Britanniasta, Ranskasta ja muualta. Mä uskon, että täällä Euroopassa on tavallaan herätty siihen, että meidän pitäisi ehkä toimia samalla tavalla kuin nämä itäisen Aasian valtiot toimii. Kyllä. Helsingin Sanomien talouden ja politiikan toimittaja Paavo Teitten, kiitos. Kiitos, Tuomas.